minusta oli hyvä ottaa tämmöinen pieni nostalgia-pläjäys, eli Nassim Talebin Mustajoutsen. Teos alkaa jo pikkuhiljaa olemaan vanhentunut, että tämäkin versio, mikä mulla nyt on, niin näyttäisi olevan vuodelta 2007. Fuck, I'm old. Mutta tuossa kirjassa Talebilla on periaatteessa semmoinen iso teema, jossa hän moittii tämmöistä perinteistä nörttitietoutta siitä, että ne elää vähän niin kuin noppien maailmassa, missä sitten aina tämä keskijakauma tulee ja sitten se sokeuttaa ihmisiä, eli nämä ihmiset tykkää nipottaa tällaisilla platonisoinneilla ja sen lopputuloksena metodi usein ohittaa tosiasiat. Ja hän sitten näyttää, että miten erinäköisiä tämmöisiä virheitä ja vinoumia ihmisten ajatteluun syntyy tätä kautta ja miten ihmiset ei yksinkertaisesti tuota oikeita osuvia ennusteita ja että miten maailmasta tavallaan tehdään semmoinen, että kun yritetään tehdä sitä ennustettavaa, niin sit sitä ei onnistuta ennustamaan. Mutta se, mihin tässä nyt erityisesti tartun, on se, että hän siellä sivulauseissa puhuu mielellään domeenispesifeistä argumenteista, joita hänen kanssaan erimieliset ihmiset käyttävät. Ja mielestäni tämä domeenispesifi-termi on tosi hauska, koska sanotaan näin, että se on tosi lähellä sitä, mitä tapahtuu, kun joku persuli tulee ja sanoo, että hei, sinulla on kaksoistandardi. Mutta tässä tämä systeemi on vähän erilainen. Eli kaksoistandardihan on normaalisti se, että minä näen, että asia A ja asia B ovat jotenkin oleellisesti analogisia, ja sen takia, kun sinä suhtaudut asiaan A tällä tavalla ja asiaan B eri tavalla, niin sitten sinulla on kaksoistandardi. Mutta siinä ei katsota ollenkaan niitä taustaperiaatteita. Sen sijaan Nassim Taleb menee näihin taustaperiaatteisiin ja näkee, että kun ihmisillä on joku argumentti, niin sitten se on domeenispesifi, kun näitä argumentteja käytetään tämmöisissä hyvin tietyissä ja spesifeissä tilanteissa ja ne unohdetaan niiden ulkopuolella. Ja tämä on tämmöinen tietysti, että voisin nostaa tässä esiin paljonkin erinäköisiä hyviä esimerkkejä. Otan tästä nyt ainoastaan Sebastian Tynkkysen, nimittäin juoruilin. Se on aina jaloa ja kaunista, kun aikuinen mies, keski-ikäinen setämies, juoruilee. No niin, palaamme ajassa menneisyyteen, jolloin Tynkkynen oli lukiolainen. Siitä rupeaa olemaan aika. Ja lukiossa Tynkkynen oli tietysti ollut mukana tässä kristillisessä yhteisössä, mikä nyt ei ole mikään uutinen tai yllätys, eli hän ei ole mitenkään piilotellut sitä, että hänellä on hyvin syviä nuoruuslapsuusajan kytköksiä erinäköisiin tämmöisiin uskonnollisiin yhteisöihin. Ja hän oli lukiossa vaatinut sitten, että evoluution harhaoppi pitää saada koulusta pois, että se pitää sensuroida sieltä. Ja tässä hänellä oli se ajatus, että se loukkaa uskovaisia ja muuta tällaista. Ja me nähdään tässä selvästi, että tässä on tämmöinen ajatus siitä, että miten asiat ovat ja miten niiden pitää olla. Ja siinä se ajatus on se, että nyt täytyy sensuroida tätä tilaa. Jonkin ajan kuluttua hän sitten pyrkii opettajaksi. Hän ei mun käsittääkseni koskaan ole valmistunut, mutta hän kuitenkin vähän niin kuin leikki, että hän olisi siinä mielessä, että hän kirjoitti opettajalehteen semmoisen kolumnin, jossa hän selitti, että miten hän haluaisi, että hän musiikin tunnilla voisi oppilaille soittaa virsiä ja muuta uskonnollista musiikkia. Ja tässä me heti huomataan se, että on aika selvää, että ne argumentit, millä hän ajaa sitä, että se evoluutio-opetus täytyy saada pois, on hyvin erilaisia kuin se, missä hän yrittää saada sen virsilaulun sinne musiikin oppitunneille niin kuin normimateriaaliksi. Me nähdään tässä semmoinen, että molempia käytetään tavallaan sille, että uskonnon vapaus on tärkeä, mutta se sisältö, mitä tämä uskonnon vapaus pitää sisällään, niin ei selvästi pidä sisällään samoja argumentteja, vaan se on siihen, että kontekstiin A on eri argumentit kuin kontekstiin B. Ja tämä on mielenkiintoista. Ja jossain määrin mä haluaisin viedä tämän kuitenkin siihen suuntaan, että mä oon havainnut, että mulla on tullut tämmöinen kriitikko tänne mun blogiin. Se on tietysti aina hauska asia, että hän on periaatteessa pysyy niiden videoiden sisällössä. Mutta se, mitä mä olen huomannut, mitä hän tekee, niin hän antaa tällaista domenispesifiä kritiikkiä, joka hyvin monesti ohittaa sen pääviestin, mikä mulla siinä videossa on. Ja joskus ne kritiikit saattaa jopa tukea sitä mun pääargumenttia jollain hyvin oleellisella tavalla.
mennään katsoa tätä, koska tämä on mielestäni mielenkiintoisempaa, koska tavallaan eilen mä tein tällaisen pienen videon siitä, että miten oli tämmöinen rasismin määritelmä, sitten siinä oli se taisana, ja sitten se ihminen ei selvästi osannut lukea kumpaakaan niistä osista. Ja mä korostin sitä, että tässä niin kuin näyttäytyy just se, että miten tämmöistä kokonaisvaltaisuutta haetaan ja miten siihen liittyy monennäköistä omituisuutta. Ja tässä mä nostin esiin sen, että tosi monesti meillä on semmoinen kulttuuri, missä vaaditaan näitä määritelmiä. Ja sitten se perusoletus on se, että se keskustelu ei ole järkevää muuta kuin sitten, kun sulla on se määritelmä. Ja tää on tämmönen, ei mun tarvii kuin avata Twitter. Mä en tiedä vielä, mä laitan tähän jotain. Mä katson Twitteristä. Mulla ihan varmasti tältä päivältä löytyy jotain, ja mä laitan tohon jotain. Sä näet, tossa puhutaan jotain siitä, että miten jokin asia ei ole määritelty, tai joku on epäselvästi määritelty, tai jotain tällaista. Et se konsepti jotenkin ei ole fiksu, kun sille ei ole kunnollista lukkoon lyötyä määritelmä. Et joku asia esimerkiksi voi olla ongelmallinen, ja sit siihen ongelmaan ei voida puuttua, kun sille se ongelma, vaikka se ongelma olisi selvä, niin sit se itse käsite ei ole tarpeeksi selkeästi määritelty, tai jotain tällaista. Mä en tiedä, miten hyvin se osuu siihen, minkä mä löydän, mutta toivotan, että jollain tavalla todennäköisesti aika hyvin. Tämä ei ole mitään niin kuin kvanttimystiikkaa, tätä tapahtuu koko ajan. Ja se mun viesti oli nimenomaan se, että this is bullshit. Että sä et tarvitse aina selkeää, tiivistä ja lyhyttä määritelmää ja jotain 20 sekunnin sisältöä sille, että sä voit sanoa, että tästä asiasta puhuminen on järkevä. Ja tämä on mielenkiintoinen, koska tähän ihan suoraan vetää viemäristä sen, että jos meillä on esimerkiksi joku feministi, joka kirjoittaa jostain sukupuolen ja genderin filosofiasta, meillä on joku Judith Butler, niin sitten ihmiset tulee sille define what is a woman, ja sitten sen pitää olla semmoinen lyhyt määritelmä. Se on kertonut, mitä se tarkoittaa sillä genderillä, kun sä luet sen kirjan. Sä tarvit sen kirjan, sä et tarvii sitä kahden rivin määritelmää. Ole hyvä ja lue. Ai, sulle ei riitä aikaa ja voimavaroja, että pitäisi lukea kokonaisia kirjoja, että voi kritisoida jostain, kun ihmiset puhuu jostain asiasta. Jää. Kyllä. Tämä on ihan sama juttu kuin siinä evoluutiokritiikissä. Sä kritisoit evoluutiota, you should know what it is. Ja jos se vaatii sen, että sä opiskelet yliopistossa jotain alaa 4 vuotta, that might bite a thing. Really. Ja jos olet erimielinen, niin kuinkahan monta kertaa mäkin olen saanut tänne mun vlogiin viestiä siitä, että sinä et ymmärrä kristinuskoa, sinä et osaa kristinuskoa, sinä et osaa. Ja sit se aina jää vaan sellaiseen tyhjään väitteeseen. Mutta jotta päästään asiaan, niin otetaan ihan kokonaan uusi tämmöinen segmentti, jossa mietitään nyt tämmöistä määrittelykysymystä, joka on sitten tullut tällei domeenispesifinä kritiikkinä minun videoni. Ja tässä tietenkin täytyy olla tosi tarkkana, koska kun me mietitään sitä, että miten mä olen tämän kriitikon kanssa aikaisemmin ollut tässä minun blogissa tekemisissä, niin mä nostin yhden hänen kommenttinsa käsittelyyn siinä mun videossa, missä mä käsittelin ateismia ja sitä, että mitä ateismi on ja ei voi olla ja muuta. Ja tää pohjautuu siihen, että on tavallaan tämmönen keskusteluperinne, jossa puhutaan moraaliarvojen fondanteista, ja tämä on tämmöinen teologinen argumentaatio, jonka perustaustana on se, että yritetään selittää, että ateismi johtaa nihilismiin. Että ateisteilla ei ole moraalista fondanttia. Se on väite siitä, että ateismi on nihilismi, ja sitä se lause tarkoittaa yleisessä käytössä. Mutta hän sen sijaan selitti, että ateismi romauttaa yhteiskunnan fondantin, mutta hän sitten selitti reagointina ja täsmennyksenä siihen mun videoon, että hän tarkoittaa tällä sitä, että moraalijärjestelmä voi muuttua ja se voi olla jopa jollain määrin parempi kuin se teistinen ja kaikkea muuta tällaista, mikä on tietenkin se, että me puhutaan filosofiasta, se reagoi mun videoon, jossa puhutaan tästä tietystä oppisuuntauksesta. Tässä tietyssä oppisuuntauksessa tämä fondantti on määritelty tietyllä tavalla ja se perusviesti niissä argumenteissa on tietty. Ja sitten sieltä tullaan ulkopuolelta määrittelemään sanoja uusiksi.
Ja se on vähän semmoinen, että joo, jokainen voi määritellä sanat miten haluaa, mutta siinä vaiheessa se reagoi mun sanomisiin, niin on silloin parasta käyttää niitä määritelmiä, mitä mä käytän. Ja se, mitä se sisältö pitää sisällään, niin sen pitäisi olla suhteellisen ilmiselvää, jos tuntee nämä ateismikritiikin perustat. Samalla me nähdään, että kyllä tämä hänen lausuntonsa tuli väärinkäsitetyksi siksi, että hän oli määritellyt tämän sanan eri tavalla. Ja mikä hauskinta, kun sä ymmärrät tämän, mitä hän niin kuin tarkoittaa sillä, että sana voi muuttua, niin mä näen, että se on yksi tapa nähdä tämä asia. Ja mä rehellisesti sanoin, että olisi eri mielinen millään tavalla tässä asiassa. Et periaatteessa tämä ongelmahan on niin kuin tieteen filosofiassa tosi syvällä. Mä voin ottaa tämän niin kuin analogian kautta. Et jos meillä on tällainen ajatus siitä, että meillä on joku tämmöinen moraalinen maailmanjärjestys, niin mitä sen romahtaminen tarkoittaa? Tämä on vähän sama asia, kun me ruvetaan puhumaan tieteen filosofiassa siitä, että paradigma murtuu tai joku teoria falsifioituu. Me usein puhutaan siinä aika totaalisesta tuhosta, tai siinä tulee semmoinen sävy, että tässä nyt tuhotaan jotain, ja jäljelle ei välttämättä jää mitään. Mutta se, mitä tosiasiassa tapahtuu, niin on se, että teoria falsifioituu, sitä paikataan jollain ad hoc oletuksilla esimerkiksi. Sitä muutetaan pikkasen, ja se on semmoinen, että kun sä muutat sitä teoriaa, niin sit siinä tulee semmoinen filosofinen kysymys siitä, että kun sä lisäät ad hoc oletuksia, niin kumoutuuko se sun vanha teoria, sä vaan paikkailet sitä, se on nyt selkeä eri teoria, kun siinä on nämä ad hoc oletukset lisänä. Se on erilainen, onko se eri teoria silloin? Vai onko se niin, että tosiasiassa sä vaan niin kuin ylläpidät sitä vanhaa maailmankuvaa kynsi hampain laput silmillä, etkä suostu muuttaa sitä, ja ne ad hoc selitykset on siellä sen takia. Ja tämä on mielenkiintoinen, koska tavallaan me ei ihan yksiselitteisesti osata sanoa, että mikä on paradigma ja sen murtuminen. Että se on vaikea asia. Ja jossain määrin me voidaan sanoa, että siinä vaiheessa kun perusteoria jollain oleellisella tavalla muuttuu, niin sitten se falsifioituu tai se paradigma murtuu. Ja samalla tavalla me voidaan niin kuin sanoa, että meidän vallitsevan moraalijärjestelmän fundantit romahtavat. Ja sitten se vaan tarkoittaa sitä, että ihmisille tulee erinäköinen moraalinäkemys siinä taustalle. Että tavallaan se uhka, mikä siinä syntyy, niin se on sanamuodoltaan vähän erilainen ja se on hankala. Koska se kertoo tavallaan siitä, että miten epäreilu teologia on jotenkin tosi syvällisellä tavalla. Koska kun ne puhuu siitä, että fundantit katoaa, niin ne puhuu, että ateismi johtaa nihilismiin. Mutta sitten kun me puhutaan tieteen filosofiassa hyvin samanlaisista tilanteista, missä teoriat falsifioituu ja vallitsevat maailmanjärjestykset romahtaa, niin se ajatus on, että sieltä nousee joku toinen teoria tilalle. Ja siellä niin kuin ajatuksena ei ole se, että kun tämä teoria falsifioitui, niin nyt me tiedetään vähemmän. Että nyt me ollaan jossain relativismissa, jossa ei ole tieto. Kukaan epistemologi ei mene tuollaisiin johtopäätöksiin. Ja tämä on itsessään tällainen mielenkiintoinen asia, josta mä haluan saarnata ja jauhaa, mutta samalla mä niin kuin näen, että tässä on tämmöinen haaste, joka on osittain viestinnällinen ja osittain se johtuu siitä, että ehkä, että tässä on kaksi osapuolta, jotka jotenkin eivät osaa välittää sitä määritelmän sisältöä riittävällä tarkkuudella, joko siksi, että olettaa, että kuulijat on hirveän tutustuneita johonkin hemmetin modernin ajan apologeetikkojen lempiteologioihin, tai sitten tyyppi jättää määrittelemättä asioita, koska se on hänen mielestään arkijärkisesti selvää tai jotakin. Mutta siitä huolimatta mä lähden tässä nyt aika lujasti kritikoimaan, huomioin toki, että tämmöisiä juttuja saattaa tässäkin tapauksessa olla, mikä on vähän silleen, että no, mä kritisoin sitä, mitä mä näen, ja sitten jos se, mihin mä reagoin, on jotain muuta, niin sitten siinä on vähän semmoinen, että no, mä en valitettavasti voi reagoida niihin tulevaisuudesta tuleviin täsmennyksiin ja sanoihin, mä joudun elämään sen kanssa, mitä mä näen. What you write on my comment is what I see. Ja se on se ongelma. Et jos sulla on jotain muuta, niin mä haluan nähdä se, sanotaan näin, vähintään. Mutta tosiaan eilen puhuin sanoista ja määritelmistä ja se mun koko viesti oli oikeastaan siinä, että on tosi omituista, että me eletään semmoisessa maailmassa, missä vaaditaan tiivistä määritelmää, kun oikeasti se, mitä me sanotaan, on asioita. Ja tällöin se idea on se, että sulla täytyy olla sisältöä, johon sä viittaat sen sijaan, että sulla on joku tiivis muutaman sanan määritelmä. Ja tää sai tällaista palautetta, missä oli monta tällaista mielenkiintoista osaa. Ensinnäkin just se, että tää oli ilmeisesti hyvin samaa mieltä minun kanssa siitä, että määritelmiin tulee lisää epätäsmällisyyttä just sen takia, kun sä teet määritelmän
ja sitten sulla on siinä kaksi riviä tekstiä, niin siinä on useita sanoja. Eli kun sä määrittelet jonkun sanan, niin sä käytät siihen muita sanoja. Ja silloin se kysymys menee siihen, että miten määritellään nämä muut sanat. Ja mehän saadaan aikaan tässä tällainen Jordan Peterson helvetti. Ihan suoraan, että kun hänen kannattajakuntansa katoaa puoleen, niin me voidaan validisti kysyä, että miten määritellään seuraaja. Ja siis pointti on se, että it's stupid, it's funny. Se on tavallaan Jordan Petersonin omien naurettavuuksien palauttamista hänelle itselleen, koska hän itse on silleen, how you define God? Mutta samalla tuossa on pieni särö viisautta, eli me voidaan ihan oikeasti kysyä sitä, että jos sulla on vaikka 1 000 000 seuraajaa, niin kuinka moni niistä on oikeasti sun oikea relevantti seuraaja ja kuinka moni niistä on sun oikea ystävä. Me ollaan tällaisia jaotteluja tupattu tekemään esimerkiksi Facebookissa ja muussa ihan tavallisesti, että ai, sulla on niin monta kaveria siellä, sulla on niin monta ystävää siellä, no kuinka moni niistä on sun oikea ystävä? Siinä vaiheessa se, että jos sulla tulee vastoinkäyminen ja sit sun Facebook-kaverit juoksee pois ja sit sulla jää jäljelle sinne 2, niin onko sun kaverit välttämättä vähentynyt yhtään? Probably not. Meillä on kokonaisia lauluja siitä, että mistä tunnet sä ystävän. Ja nämä on oikeasti valideja kysymyksiä kysyä tässä tilanteessa, koska tämä näyttää just sen, että Jordan Petersonin tämmöinen suuri suosiokato, mikä on ollut ilmiselvä, niin se paistaa, se nostaa esiin just sitä, että hei, moni oli sen perässä sen takia, että it was a fad. Että se oli semmoinen muotijuttu, ja sitten siihen ei enää palata. Että se on vähän niin kuin tämä vanha kunno Craig, joka aikanaan oli semmoinen, että jokainen ateisti joutui reagoimaan Craigin kalama-argumenttiin. Se oli semmoinen muotijuttu silloin, ja oi kun se oli viisas mies, ei siitä kukaan puhu enää. Että jos se vaan jäti debunkkaamatta sen argumentin silloin, kun se oli muoti-ilmiö, niin sillä ei ole mitään vaikutusta sun elämässä enää. Mikä niin kuin kertoo siitä, että miten viisas ja miten niin kuin lopullinen syvällinen totuus siellä oli, kun ei siihen enää puututa, ei sitä enää puhuta. Ja tämä on tämmöinen asia. Mutta tosiaan mun mielestä se on mielenkiintoinen asia, koska tässä on tällainen kehäinen ongelma. Että kun me määritellään se sana, niin meidän ongelmaksi tulee se, että me joudutaan käyttämään muita sanoja ja sitten me ymmärretään, niin sitten tulee tulkinnanvaraisuutta. Mutta sehän on totta, jos ja vaan jos nämä muut sanat on epätäsmällisiä. Ja kun ne on sanoja, niin miksi jos olisi mitään semmoista ongelmaa, mitä sulla ei olisi silloin, kun sä määrittelet sitä ensimmäistä sanaa niistä. Jolloin se ei ole irrallaan, se ei ole niin, että me ei voida määritellä asioita sen takia, että niiden osat on epätäsmällisiä, koska niiden osat on määritelmiä, by fucking definition. Jolloin jos sä oot sitä mieltä, että sä voit määritellä termit eksaktisti, niin tietysti tämä argumentti menettää täysin tehonsa, koska tämä on hyvin tämmöinen kehäinen rakenne. Ja tämä on mielenkiintoinen asia nostaa tosiaan esiin tähän määrittelykysymykseen kyllä, ja minä nostinkin sen siihen sen takia. Mutta mä haluan palata siihen, että hän puuttui siihen, että mä sivulauseessa mainitsin Jordan Petersonin reagoinnin plusmalli. Ja jos sä katot sen mun videon siltä hetkeltä, niin mulla tosiaan siihen videoon on ihan tarkoituksella laitettu semmonen pieni pätkä, jossa mä reagoin Samantha Foxiin. Älkää kysykö, miten mulla on tällaisia nostalgisia ajatuksia Samantha Foxista. Mutta pointtina on siis se, että kun hän tulee kritikoimaan tätä, niin siinä on jotenkin ohitettu se kritiikki, minkä mä olen jo antanut. Ja mulla oli vähän sama maku, kun rehellisesti sanoin siinä, kun hän aikaisemminkin kirjoitti sen kommentin siitä, että hän on samaa mieltä siitä, että moraalinen fondantti romahtaa, jos ateismi tulee valtaan ja muuta, kun siinä samassa videossa mä olin tosiaan antanut tilastot siitä, että ateistit jo aliedustukset vankilassa ja ateistiset valtiot nykyään, niin kun ne on itse kulaariateistit eikä mitään hemmetin neuvostoliittoja, niin niiden rikollisuus on matalammalla tasolla ja niiden elintaso on parempi kuin muualla ja näin edespäin. Ja mä olisin voinut vetää vaikka mitä muita tilastoja siihen, että ketkä osaa paremmin tiedettä ja kaikkea, mutta mä haluan tavallaan nostaa esiin sen, että tällä domeenispesifillä kritiikillä näyttää olevan se, että siinä aina jätetään huomiotta se, että mitä mä niin kuin liitän siihen. Et mun mielestä on tavallaan hauskaa nähdä, että mulla on tässä tällainen kokonaisuus, jossa se Jordan Peterson on yksi esimerkki siitä, että Jordan Peterson itsekään ei käytä mitään selkeitä määritelmiä. Hän vaan vaahtoa absoluuttisesta kauneudesta ilman, että se määrittelee sitä. Ja se on osana sitä viestiä, että ette itsekään seuraa niitä tarkkoja määritelmiä, koska it's bullshit.
It was fucking message of the fucking video. If you didn't understand that, you didn't understand that video. Se oli se koko viesti. Ja se oli se päämessage. Ja tavallaan kun mä siinä vaiheessa puhun siitä, että hän sit lähtee vaan vaahtamaan siitä, että lihavat naiset on rumia, niin sit siihen reagoidaan. Mutta se Samantha Fox-osio jätetään huomiotta, ja se on mielenkiintoinen asia, koska ensinnäkin me nähdään tässä tämmönen iso ongelma, joka on siis se, että puututaan johonkin, joka on siellä keskellä, mutta sit sä et edes käsittele sitä, minkä sä käsittelet sen domainispesifin osion sieltä. Niin sä et edes käsittele sitä kokonaisuutena, että sä jätät aina, että nyt ei puhuta siitä domainin romahtamisesta ja siitä, että miten se vaikuttaa rikostilastoihin. Jätetään huomiotta kaikki siihen liittyy. Että tavallaan ei reagoida, hei, minä määrittelen tämän asian eri tavalla kuin nämä, jotka puhuvat näistä moraalisista foundanteista. Ja sitten niin kuin jätetään huomiotta se, että on puhuttu ateistien rikostilastoista ja muusta tällaisesta. Samoin tässä, ei puututa Samantha Foxiin, mikä on aika mielenkiintoinen asia, koska kun me katsotaan tätä argumenttia, niin tämä kaveri luulee olevansa joku fucking Stephen Moffat. And I can't stand it. Ja nyt minun täytyy aivan varmasti tarkentaa ja selventää, että minkä takia minä mainitsen jonkun Moffatin, koska suurelle osalle Moffat ei tarkoita yhtään mitään. Hän ei ole mikään filosofi tai muu. Hän on sen sijaan tyyppi, joka pyörii brittiläisessä televisiossa. Hän ohjailee erinäköisiä asioita. Ja hän on tehnyt juttuja esimerkiksi tohtori Huun kanssa. Dr. Who, hän teki siinä kokonaisia tuotantokausia siihen. Ja toinen, mistä hän on hyvin tunnettu, on niin tämä New Sherlock-niminen sarja. Ja kun sä katsot Moffatin tuottamaa Dr. Whota, tai sä katsot tätä hänen New Sherlockia, niin niissä molemmissa on tämmöinen sama jaettu perusongelma. Ja se perusongelma on se, että Moffat on hirveän hyvä vihjaamaan, että jonkun asian takana on jotain suurempaa ja järkevää. Mutta sitten kun se pistetään näyttämään jotain, there isn't nothing. Ja se huipentuu oikeastaan siihen, että jos me otetaan Sherlock Holmes, joka on klassisesti tämmöinen hahmo, jonka koko idea oli se, että Conan Doyle kyllästyi siihen, että oli hirveän paljon semmoisia dekkarisarjoja ja dekkarikirjoja ja muita, joissa siis tehtiin semmoisia sankareita, jotka vaan niin kuin sattumalta törmäsivät siihen ratkaisuun ja sattumalta olivat oikeaan aikaan oikeassa paikassa ja asiat vähän niin kuin kerjytyi. Vähän niin kuin nyt meillä on tämä suomalainen dekkari, jossa tuntuu olevan tämmöinen, että se dekkari vähän niin kuin ajautuu niihin tilanteisiin silleen hyvin satunnaisella tavalla. Ja näin. Ja hän kyllästyi tähän tarinan kerrontaan. Hän halusi nimenomaan sen, että hei, että sulla on niin kuin evidenssiä, jota sä läpikäyt järkevästi. Ja siltä pohjalta syntyi Sherlock Holmes, joka oli nero, mutta se oli nero just semmoisella tavalla, että se pystyi selittämään, että miten sä voit oppia niitä samanlaisia juttuja. Sä voit tehdä sen saman tempun, minkä se tekee siinä, kun se arvioi siitä, että miten korkealle se teksti on kirjoitettu seinä, että miten pitkä se kirjoittaja todennäköisesti on. Ja sitten sä näet sen, niin sä pystyt siitä näkemään, että hei, it makes sense, ja sä voit itse ruveta tekemään sitä samaa. Mutta Moffatin Sherlock, se ei ratkaise asioita faktoilla, vaan se on nero, ja siksi sillä tapahtuu ne asiat. Ja meillä on tietysti H-Bomberga ei tehnyt pitkän videon siitä, että miten tämä Sherlock tavallaan kosahti just tähän. Koska Moffat ei kerro mitään, vaan se vaan on silleen, että hei, tämä Sherlock on niin mahtavan nero ja hauska ja quirky-hahmo, ja sitten se vaan niin kuin tekee just sitä tarinaa, mitä vastustamaan se Sherlock Holmes alkujaan tehtiin. Ja sen ensimmäiset tuotantokaudet, että mähän katsoin niitä tosi tarkasti sen takia, että mulla oli sellainen ajatus, että hei, että katsomalla näitä yksityiskohtia, niin ymmärretään jotain. Ja sitten saadaan vaikka ennakkotietoja siitä, että miten se Moriarty tulee ja muuta. Mutta sittenhän se vaan tulee puskista, koska sen käsikirjoittajan Moffat. Ja se haaste tavallaan on se, että meillä on tämmöinen kaveri, joka vihjaa hirveästi. Mutta ei sit ymmärrä antaa, niin se on vähän niin kuin kattois Lostia steroideilla.
Lost oli sellainen televisiosarja kanssa, että sillä oli vähän tämä synti, että se näytti jotain mahtipontista ja sitten se vähän niin kuin vihjasi, että siihen on joku selitys ja vastaus. Ja sitten se jotenkin jätti joko antamatta ne tai antoi ne vähän epätyydyttävällä tavalla, mutta Lost sentään edes yritti antaa ne vastaukset. Moffat taas on semmoinen, että sehän käytti viimeisissä tuotantokausissa Sherlockissa sitä, että se vittuili niille faneille, joilla oli erilaisia teorioita siitä, että miten se Sherlock Holmes selvisi hengissä siitä, että se hyppäsi katolta. Koska niin kuin totta kai se, me nähtiin omin silmin, kun se hyppäsi sieltä katolta, ja me nähtiin sen jälkeen, että se oli objektiivisesti elossa, ja se on Sherlock Holmes. Siinä ympäristössä pitäisi olla sellaisia vihjeitä, että how this is plausible. Mutta se on vaan silleen, että sä et voi miettiä tuollaisia asioita. Oh, fucking gay. Nice. Ja tämä ongelma on hyvin voimakas Jordan Petersonilla. Kun hän esimerkiksi puhuu näistä naiskauneuksista ja muista, niin hän niin kuin vihjaa, että täällä on tällainen suorastaan melkein platoninen kauneus, joku tällainen objektiivinen kauneuden ideaali, johon hän viittaa. Mutta sitten meidän täytyy jotenkin vaan ottaa annettuna, että se on fakta. Ja tämä on se asia, mihin mä haluan puuttua. Koska tavallaan se, että meillä ei ole niitä selkeitä määritelmiä, niin se on yksi asia. Ja tavallaan sit me ei suostuta ymmärtämään, että asia on hyväksyttävä, järkevä ja keskusteluarvoinen, jos sitä ei ole määritelty lyhyesti ja eksaktisti. Se on asia yksi. Asia toinen on se, että hei, no itse asiassa me voidaan vaan olla tällaisia muka pseudofilosofisia pikkumoffateja. Pointtina on se, että where's the beef? Now I'm not saying that people shouldn't use sexual displays in the workplace. Uh-huh. I'm not saying that. Uh-huh. But I am saying that that is what they're doing. And that is what they're doing. Do you feel like a serious woman who does not want sexual harassment? So I'm not saying that we shouldn't do those things. I just opened earlier by saying one rule we could implement to allow men and women to work together is to ban makeup. This is what I mean. Like, he never actually states anything. Here's a plan. What if women couldn't wear makeup? 15 seconds later. Now I'm not saying that women shouldn't wear makeup in the workplace. I'm just saying words. I feel you, Fontaine. My morning was a bit like this. Yeah. Rehes sanoi, että Jordan Petersonin ongelma on vähän niin kuin mikä on tässä mun puserossani. Tilasin tämän takavuosina Kiinasta. Ja tämän piti olla tämmöinen brittiläinen sotilastakki. Ja kun te katsotte tätä, niin te näette, että tämähän ei ole takki. Tässä on napit kyllä. Siitä puuttuu ne brittiläisen ne semmoset vaakasuorat merkit ja muut vastaavat ja näin. Ja tämä on just semmoinen, että selkeästi tämä ei ole se, mitä ne antoivat ymmärtää. Toki siis mä en pidä tätä täysin huonona. Tämä on tosi kiva. Tämä kangas on tietenkin tosi pehmeätä ja kivan tuntusta. Ja sitten se on tällaisia nappeja, jotka on periaatteessa ihan hauskoja. Tämmöisiä, no varmaan sitä on simpukasta tehty tai jotain. Ja mä jossain määrin niin kuin tykkään, että on kiva pusero. Mutta samanaikaisesti brittiläinen sotilastakki tämä ole ei. Ja hyvin tämmöinen samanlainen feeling of lacking tulee siinä vaiheessa, kun me ruvetaan miettimään Jordan Petersonin puheitten mahtipontisuutta ja liitetään sitä siihen, että miten se backkää sen kaiken juttunsa ylös. Ja tässä mielessä Jordan Petersonin koko ura on hyvin lähellä sitä, kun hän aikana oli vähän nolossa tilanteessa, kun hän selitteli niistä DNA:n kaksoiskäärmeistä, eli kun monissa muinaisissa kirjoituksissa on toisiinsa kietoutuneita käärmeitä, niin sitten se on todiste siitä, että nämä ihmiset on jo jotenkin syvällisesti nähnyt totuuteen ja nähnyt sen DNA:n kaksoiskierteen siitä, että molemmissa on kierre. Ja sitten mä oon vähän silleen, että toi kaveri ei varmaan ihan hirveästi ole käärmeitä seurannut eikä ihan hirveästi välttämättä tiedä biologiasta. Mutta toi käärmeiden kietoutuminen on semmoinen, mitä nähdään, kun ne lisääntyy esimerkiksi. Ja tämä on tämmöinen, että hän itse on vähän silleen, it's more complicated, mutta kun se ei ollut. Se kaikista hauskin juttuhan oli se, että kun se ensin heitti ton, niin hän heitti sen jollain tällaisena syvällisenä asiana, jonka takana on enemmän. Sitten kun häneltä pyydettiin sitä, että mitä se on, niin se oli silleen ensin, että it's more complicated than that. Mutta sitten loppujen lopuksi, kun se avasi sen, mitä hän ajatteli, niin ei siinä ollut mitään kompleksia. Se oli vaan jotain, jota tavallinen ihminen ei hyväksy, koska
It's woo-woo bullshit. Just se, että ne muinaiset ihmiset ovat nähneet sen DNA:n kaksoiskierteen silleen maagisesti, mahdollisesti hallusinogeenia vaikutuksesta. Tämä ei ole kauhean tieteellinen, tämä ei ole it's more complicated, vaan se on se, että kun sä avaat sen, niin se on liian helposti tajuttavaa hevonkukkua. Tämä oikeastaan näyttääkin sen, että kun meillä esimerkiksi on se Jordan Petersonin klassikko, missä hän reagoi siihen, että you have to, we don't define God, se selittää siitä, niin me nähdään sen, että hän vaatii hänen vastustajiltaan semmoista eksaktiota, että hei, ennen kuin sä voit sanoa mitään tällaista, niin sun täytyy määritellä Jumala ja sun täytyy määritellä usko ja muuta, ja nämä on mutkikkaita asioita, ja te ette voi vaan ohittaa tätä, että sä voi sanoa, että sä oot ateisti ja sä et usko Jumalaan, kun eikö sä ymmärrä, miten monta sanaa sä käytät, ja ne kaikki on epäselviä. Miksi ne olisi epäselviä, jos järkevä ajatus on hyvin määritelty? Silloin, jos sulla on teismi, sä uskot Jumalaan, se Jumala on hyvin määritelty. Koska niin kuin, jos ei, niin miten sä voit sanoa, että sä uskot Jumalaa? Meillä on tällaisia yhteiskunnallisia järjestelmiä, uskontoinstituutioita, joiden rationaalisuutta sä kauheasti puolustat. Jumala on logos. No, ole hyvä ja määrittele se sitten, kun se on se järkevän uskomuksen vaatimus. Että sä et voi sanoa, että sä et usko Jumalaan, kun sun täytyy määritellä se, että mitä Jumala tarkoittaa ja mitä usko tarkoittaa ja näin edespäin. Mikä on silleen, okei, okay. Nice. Että miksi se on aina se, että vain vastustajat joutuu määrittelemään. Kun taas sitten Jordan Peterson itse selviää sillä, että it's more complicated than that woo-woo bullshit. Ja tämä kaikki oikeastaan tiivistyy tähän rumuuskauneuskohuun, koska tässä sotketaan niin montaa asiaa yhteen, ettei vittu järki käsitä. Ja tämä on semmoinen, mun ei tarvittisi tavallaan puuttua tähän, koska tätä asiaa on debatoitu ja debunkattu niin paljon, että jos sä tavallaan oot tutustunut siihen, että mitä kriitikot on sanonut jo tästä Jordan Petersonin ylipainokohusta viitaten esimerkiksi bioestetiikkaan, niin se ei tavallaan enää ole mun ongelma, että se on niin yleistä tietoa, että se on vähän sama juttu kuin se, että monessa markkinoissa on se, että jos asia mainitaan lukiokirjoissa, niin sitten se on järkevää olettaa, että vastapuoli tietää sen, ja silloin sä et erikseen tarvii sitä esittelyä sille. Ja tämä tietysti on jossain määrin ollut ongelmallinen, koska mä olen esimerkiksi evoluutiopsykologisilla foorumeilla joutunut pulaan siitä, että mä olen olettanut, että ihmiset, jotka on kiinnostuneita evoluutiopsykologiasta, tietäisi K- ja R-strategian, jotka on niin perusekologia. Ne opetettiin mulle itse asiassa yläasteella. Tai jos lukiomateriaalia. Mä muistan, kun Pauli Kaasinen, joka varajeesus, opetti sitä meidän luokan edessä. Pisti meitä luentokalvosulkeiset sinne, että kirjoitan nämä. Mä muistan sen voimakkaasti. Mä muistan varajeesuksen olemuksen ja mä muistan sen. Siis se näytti Jeesukselta sellaisena part. Ja mä muistan ne kalvosulkeiset ja muistan sen K- ja R-strategian ja näin edespäin. Ja sit meidän perusoletus on, että jos se on lukion kirjoissa, niin se on yleissivistystä. Ja sitten se jotenkin on täysin auki ihmisille, jotka on kovasti joka päivä keskustelemassa sukupuolivalinnasta ja ihmisten käyttäytymisen psykologiasta ja evoluutiosta. Ja sitten me niinku tajutaan, että eihän ne puhu oikeasti evoluutiopsykologiasta, ne puhuu bullshittia. Ja sitten me niinku tajutaan se, että kun me puhutaan evoluutiopsykologia keskustelusta, niin me ei puhuta evoluutiopsykologia tieteestä, koska jos me puhutaan samasta asiasta, niin me ei tarvitsisi vääntää, että selitä, mikä on K- ja R-strategia. Etenkin kun se K- ja R-strategia aika monesti on sellainen, että se iskee suoraan niiden perusargumentteihin, että me huomataan, että hei, sä uhkaat niiden maailmanjärjestystä evoluutiopsykologiaa. Ja tämä ilmapiiri on vähän tämmöinen hankala. Mutta se muistuttaa siitä, että kun meillä on tällä hetkellä tämä self-help-kolmio, niin se on muuttunut kovasti mun elämän aikana. Eli sanotaan näin, että 20-30 vuotta sitten kaikki self-help-systeemi oli sitä, että sulla oli se malli Oprah, ja sitten sulla oli mahdollisesti jotain tällaista spirituaalista hevonkukkua ja muita tällaista. Sulla oli tällaisia oikeistomenestyjä naisia, ja sitten sulla oli tämmöisiä vasemmistohippi bullshit-paska. Mutta nyt se näyttää siltä, että tämmöinen self-help-juttu on mennyt hyvin niin kuin mieskeskeiseksi silleen, että meillä on okei, okay, Jordan Peterson on oikeastaan malliesimerkki, koska siis sanotaan näin, että se ei ole niin kuin Deepak Chopra, joka on niin kuin täysin woo-woo bullshit, mutta sen jutuis on tosi paljon woo-woo bullshittia. Sitten toisaalta se ei ole ihan semmoinen niin kuin Tate, joka selittää tästä tällaisesta
tietyn näköisestä sovinnistisesta machomiesnäkökulmasta, mutta se, sen antifeminismi ja muu puoli on vähän silleen, se vähän vipahtaa siihen kyllä. Se on niin kuin pakko ymmärtää, että siinä on vähän tämmöistä makua. Ja sitten on sillä vähän sitä semmoista Sigma Grindset-systeemiä, mikä sitten on myös semmoinen oikeistolaisen self-helpin yksi semmoinen muoto. Ja tulee Sigma-mies ja sitten sun täytyy olla Sigma Grindset ja sitten se tarkoittaa sitä, että sun pitää tehdä munial jobs with no pay. Että uusi nimitys orjalle. Että sä teet sen vapaaehtoisesti, niin sä et ole orja. Sigma Grindset. Ja se on jotenkin sen kolmion niin kuin keskellä. Ja kun me otetaan nyt tällainen Jordan Peterson, joka puhuu naiskauneudesta, niin meillä tulee heti tämmöinen ongelma, joka on siis se, että kun meillä on nyt joku Sports Illustrated, jonka kannessa on plusmalli, ja hän sanoo, että se on ruma. Ja sitten sen jälkeen, kun sit ruvetaan niinku käsittelemään sitä aihetta, niin hän antaa malliin lähdeaineistoa siihen, että vauvat tykkää symmetrisistä kasvoista. Mutta sitten sä ymmärrät, jumalauta, noi ton kasvot on symmetriset. Me puhutaan plusnaisista, minkä takia sä puhut A-vauvoista, etkä niinku aikuisista ihmisistä, ja B, minkä takia sä puhut symmetrisyydestä, kun aiheena on se ylipaino. Ja sitten toinen on se, että me eletään ihan helvetin outoja aikoja, koska siis tämä koko plusmallin käsite on uudelleen määritelty, ja sen takia se mun Samantha Fox-argumentti oli siellä, koska mä olin nuori, niin Samantha Fox oli niinku semmoinen, se oli täysin valtavirran mukainen, että tässä on niin kuin tosi seksi. Ja onhan se. Ja kun sä niin kuin pysäisit katsomaan sitä, niin kyllähän sille kiloja varmaan oli. Ei se tehnyt sitä rummaa. Nykyaikana sitä varmaan sanottaisiin plusmalliksi, koska se koko se plusmalliuden käsite on niin sairas, koska meillä on tavallaan tällainen anorektisen kauneuden ihanne. Ja se on tullut pikkuhiljaa. Ja sen takia meillä on oikeasti siis semmoiset ajat, että Aarne Ankka-sarjakuvassa oli sitä, että siellä selitettiin tavallaan siitä, että miten vaikeassa tilanteessa miehet on nykyään, kun siis siihen aikaan, kun se tehtiin vuosikymmeniä sitten. Koska jos ne niinku haluaa, että naiset näyttää tietyltä, niin sitten niillä on kauheat tämmöisiä objektivisoivia vaatimuksia naisille, ja se on kauhea asia. Että nyt tehdään, naisista tehdään esineitä. Ja sitten toisaalta, jos katsoo näitä aikuisviihdelehtiä, niin siellähän on silleen, että siellä on, niin kun, on jenkkakahvaa näkyvissä ja kaikkea muuta, mikä oli, niissä oli. Ja sitten, niin kun, jos sen nostaa esiin sit vastaesimerkkinä, että ei nämä miehet näytä oikeasti vaativaan, niin näyttää, että naisten lehdet vaatii sitä ulkonäkövaadetta, mikä itse asiassa on totta. Et siis, mä en ole kauhean samaa mieltä siitä, kun Jordan Peterson sanoo, että kun nainen laittaa meikkiä, niin sen meikin tärkein tehtävä on, että hän korostaa sitä hänen eroottisuutta, koska siis se puhuu niistä punaisista huulista ja muista, mitkä itse asiassa ei vastaa esimerkiksi työelämämeikkiä kovinkaan usein. Jos katsot sitä, että minkä näköisiä meikkejä ihmiset käyttää töissä, niin ei ne ole siellä mitään Jessica Rabbittejä. Mutta sä kuulet Jordan Petersonia ja sitä se vanhaa selitystä siitä, että entä jos naiset ei käyttäisi meikkiä työpaikoilla, niin se siirtää aihetta. Ja sä et huomaa sitä, jos sä et ole tarkka. Koska it's woo-woo bullshit. Suuri osa siitä, kun naiset meikkaa, niin sen ideana on signaloida omaa statusta toisille naisille. Ihan samalla tavalla me voidaan selittää, että me voidaan laittaa meidän puseroihin miehinä niin olkatoppaukset sen takia, että me näytettäisiin lihaksikkaammalta, että me voidaan korostaa sitä, että miten virilejä me ollaan. Ja entäpä jos laitettaisiin työpolitiikaksi se, että miehet jättää olkatoppaukset pois, niin sitten naisille ei tule ajatuksia siitä, että oi oi, minkä näköinen seksiuros siellä on, että niillä on vaikea pysyä pöksyissä. Joo, ehkä jollain tasolla, mutta niin kuin, come on! Olkatoppauksia käytetään enimmäkseen sen takia, että miehet voi näyttää muille miehille, että ne on vähän lihaksikkaampia kuin mitä ne oikeasti on. Ja tämä itse asiassa muuten näkyy, että jos sä niin kuin mietit miehiä, jotka menee johonkin tällaiseen Andrew Tate-juttuun, niin ne menee punttisalille sen takia, että naiset puhuis niille. Mutta se tosiasia, mikä siinä tapahtuu, niin on se, että toiset miehet ihailee, että voiko sulla on hyvät lihakset. Ja tämä ei ole mitään tällaista niinku gay-meininkiä. Että mäkin olen silleen meidän työpaikalla yksi semmoinen nuorempi antteri, joka siis se käy punttisalilla ja sen näkyy siis, meillä on datanörttiporukkaa sille yleisesti ottaen. Ja se kaveri on oikeasti skrode. Sitten se syö niinku kunnolla, kun siellä on ne ruokatavoit. Se niinku näkee, että se niinku vetää sitä ruokaa, koska silloin se elimistö on paljon isompi ja se kuluttaa varmaan enemmän kuin me
muut nörtit siellä yhteensä. Että se on liikunnallinen kaveri, joka niin kuin puntta. Ja se on silti koodari. Nämä ei ole mikään erillinen maailma. Ja se on ihan fiksu kaveri. Sen punttaaminen, niin se saa kommentteja enimmäkseen miehiltä, että oikko taas käynyt punttaamassa. Ja siinä on vähän semmoinen, että oo. Ja sä niin kuin ymmärrät sen, että se puntti oli juttu, niin jos sä teet sitä sen takia, että sä saat kommentteja naisilta, you are doing it wrong. Ja se punttaaminen tavallaan tuo sitä sosiaalista statusta toisten miesten keskuudessa. Ja tämä on sama juttu on näiden naisten korujen ja meikkejä ja mun kanssa hyvin suurelta osin. Että se idea ei ole se, että nyt minä osoitan, että minä olen tosi niin kuin seksytoisille miehille, vaan se on nimenomaan se, että mä näytän tämän mun oman statuksen ja miten hyvin mulla menee toisille naisille. Ja tämä on semmoinen, mitä tosi moni ei ymmärrä sen takia, että ne näkee asiat vaan sille, mitä tässä on minulle ja mitä tässä on minulle. Jordan Peterson käyttää vain, että naiset, ne on minulle haluttava kohde ja sitten tavallaan se juttu on vaan se minä. Hirveä egoistinen. Se paistaa näistä jutuista läpi muuten by the way kautta linjaa, että nämä on ihan helvetin egoistisia kavereita. Ja sitten me oikeasti päästään siihen, että kun Jordan Peterson oikeuttaa sitä hänen naiskauneusjuttua, niin se ei backkää sitä millään tapaa niin kuin ylös. Se antaa tutkimuksia, jotka tarkemmassa tutkimuksessa ei käsittele koko sitä ylipainokysymystä. Ja sen lisäksi sanotaan näin, että mä oon sen verran tutustunut bioestetiikkaan, että en mäkään niin kuin ole erimielinen siitä, että ihmiset voisi niin kuin pitää niin kuin keskimäärin epäkauniina jotain tämmöistä hyvin ylipainosta kaveria. Mutta sitten me katsotaan, että mitä siinä Sports Illustratedin kannessa on oikeasti, niin come on! Ja tämä on siis, mulla on tällainen laaja, mä en ole ihan varma, että onko porno pilannut maailman, mikä on vähän tämmöinen, mä en tunnetusti ole mitenkään pornovastaisin ihminen universumissa. Päinvastoin tunnustan, että katson sitä ja yleisesti ottaen mulla on just se, että jos joku tulee sanomaan mulle, että eikö sä miettinyt, että mitä se OnlyFans tekee nuorille miehille, niin mä oon silleen simppien on simpattava. Ja tälleen, että mä en ole silleen hirveästi korostanut, että se on niin kuin paha asia. Mutta kyllä mä oon niin kuin nähnyt, että esimerkiksi karvotus on vähentynyt niin kuin erotisissa lehdissä vuosien mittaan. Mä tiedän sen siitä, että mä oon näin vanha ja mä oon kattonut niitä niin kauan ja mulla on muisti. I can tell. Ja että se on tällaisia trendejä, jotka niin kuin on selvästi viesti siitä, että jokin asia muuttuu, joka niin kuin kertoo itsessään siitä, että nämä nauskaanusjutut ei ole objektiivisia. Ja tässä oikeasti näkyy se, että ne on tietyllä tapaa niin kuin ehkä laihistunut ja näin. Ja tässä kulttuurissa me niin kuin törmätään siihen, että se Sports Illustratedin kannessa oleva läski M, niin ei se ero oikeastaan sit samalta Foxista silloin, kun se oli kuuma. Ja tämä muutos on mun mielestä silmiinpistävä ja kiinnostava, koska tämä niin ehkä osaltaan selittää senkin, että minkä takia niin monessa pelissä mä oon silleen, että siinä on noin, niin se näyttää ihan hyvältä, ja jos se tulisi niin kuin mun kanssa pyytää seksiä, niin minä olen heteromies, jonka suonissa virtaa punainen veri, totta kai mä harrastaisin sen kanssa seksiä. Mutta kun sä katsot, että mitä nämä keskiväärin vääntää näistä peleistä nykyään, niin the beautification, mikä oli just se, tämä on tätä samaa tämmöistä, että tästä asiasta väännetään joku tämmöinen Jordan Peterson bullshit. The beautification. Fuck you, Chad. I hope you not. Mutta niin kun tämä tilanne on tosi hämärää, että meillä tulee sitä, että ne laittaa rumia akkoja niihin peleihin, että tämä on tämmöinen feministien salajuoni. Sitten sä katot niitä, niin näyttää niin kun tavallisilta naisilta, ehkä jopa tavallisilta hyvän näköisemmiltä naisilta. Sitten sä kysyt, että mistä nuo vaatimukset tuohon ulkonäköön tulee? Miksi nämä objektifioineet noin tarkasti? Onko tässä kysymys jostain ikiaikaisesta totuudesta, jonka ne todistaa tieteellä? Et kyllä tämä objektiivisesti juuri tämä partikulaari. Ei. Niiltä ei tahdo saada todistetta edes siitä ylipainosta, mikä sen on se uskottava osa. Mutta kun pointtina on se, että meillä on aihe ylipaino ja sen tämmöinen keskivertoinen kauneus. Ja sitten meillä on toi Sports Illustratedin kansi. They are a bit different thing. Ja jos sä et niin kuin näet how they are different thing, there's something wrong with you. Ja mä viittaan tässä johonkin tämmöiseen keskiverto-ideaaliin ihan yhtä epäselvästi kuin sinäkin. I can do that. We both can do that. Jolloin se kysymys on just siitä, että mitä sä todistat tuommoisen väitteen. Mutta on sinänsä ihan mukava, koska meillähän on esimerkiksi Esko Valtaoja aikanaan puhunut niissä hänen omissa kirjoissaan bioestetiikasta. Ja niissä hän on nostanut sen
vyötärö-lantiosuhteen, eli ei puhuta ylipainosta itsessään, vaan se, että vyötärö-lantiosuhde on hyvin tärkeä. Sehän on eri asia kuin ylipaino, se on. Jos sulla on enemmän painoa, sulla on leveämpi lantiot ja muut edespäin, niin sit sulla saa sitä vyötäröäkin olla enemmän. Ja niiden se välinen suhde, niin siinä on semmoinen tietty numero, joka sit löytyy, kun on ihmiset mittailu esimerkiksi pornolehtiä. Ihmisen on tehtävä tiedettä. Ihmisen on tiedettävä ja ihmisen on mitattava ja näin edespäin. Ja tavallaan se on semmoinen, että Esko Valtaoja on tiennyt sen aikaa sitten bioestetiikasta. Mutta tähän asiaan ei viitata. Ehkä sen takia, että jos me ruvetaan käyttämään tämmöisiä mittareita, niin se Sports Illustratedin, niin se osuu aika hyvin siihen. Jolloin me huomataan, että tämä ihminen puuttuu mittareihin vaan, jos ne mittarit antaa sen tuloksen, minkä se haluaa. Että jos vyötärö-lantiosuhde antaa epätyydyttävän tuloksen, niin silloin siihen ei viitata. Sen sijaan viitataan johonkin, minkä uskotaan voivan viittavan. Tosin sitten se symmetriakysymys on toinen juttu, koska selvästi symmetrian puute ei ole ongelma tuossa Sports Illustratedin mallissa, jolloin se, että meillä annetaan se siitä huolimatta, niin se on vähän se, että naisen vyötärön lantiosuhde pitäisi olla tuollainen, ja sit sille kritisoidaan jotain, joka osuu siihen aika hyvin, ja sit sä oot vähän silleen, että what just happened? Että miten toi on edes argumentti, kun se mittaustapa ei osu siihen, mitä kuvataan, mutta tää on tärkeä asia, koska meiltä selvästi puuttuu se, että se väite oikeasti todistetaan, ja saati todistetaan paitsi nykyaikana, niin myöskin niin kuin historiallisena aikana, mikä on se, mitä yleisesti on tehty, että ihmiset on nostanut, että hei, kato vanhoja maalauksia, ne vanhat maalaukset ei selvästi osu tähän. Ja Jordan Petersonin reaktiothan on vaan siihen, että they're differenting. How they are differenting. Ei mitään selitystä. Eli tavallaan se nielee sen, että joo, tämä asia, tällainen asia on, mutta se ei koskaan lähde selittämään sitten, että miten tämä hänen argumenttinsa kestää tämän kritiikin. Eli se vaan bite the bullet. Ja sitten se ei välitä siitä kritiikistä. Tämä on kuvaavaa, koska tämä niin kuin näyttää just sen, että niin kuin tuossa kommentissakin näkyy, niin tavallaan sillä, mitä mä sanon siitä Samantha Foxista siinä videossa, tai mitä siitä löytyy, niin sillä ei ole väliä. Samoin ei ole väliä sillä, että kun hän väittää jotain, niin perusstandardi olisi se, että back it up. Ja tämä on mielenkiintoinen, koska mä oon ymmärtänyt sen, että tämmöisen woo-woo-bullshitin ja oikein tosiasian välinen ero ihan kaikessa on se, että how you back it up. Ja tässä esimerkiksi True Crimein kohdalla niin on tämä Ken Mains, joka on monesti vääntänyt just siitä, että hän ei tykkää siitä, että tulee joku tyyppi, joka vaan sanoo, että hei, tuossa on rikos tapahtunut, sen tekijän täytyy olla valkoihoinen mies, jotain tällaista. Koska niin kun, se on silleen, miksi se on valkoihoinen mies. Se on just se, että jos sulla on se Sherlock Holmes, niin se vastaus, jos minä olen Nero, minä olen ollut kuantikossa ja tutkinut tätä asiaa 20 vuotta. Se ei ole argumentti, se on vaan se, että mulla on hirveä ego. Se sun asiantuntemus näkyy siinä, että sä pystyt selittämään, miksi näin on. Että esimerkiksi joo, se tapahtuu tuolla alueella ja siinä lähialueella on tämmöinen demografia, että ihmiset keskimäärin sillä alueella on tollasia. Ja me tiedetään tuon tyyppisistä rikoksista, että esimerkiksi tekijä jättää oman kodin ja sen rikospaikan välille tällaisen vyöhykkeen. Ja sitten se voi käyttää sitä vyöhyketietoa sit, niin kuin tiedoksi hyväksi siinä. Ja sitten sulla on tällainen maantieteellinen profiili, jossa lopputulos on se, että se on todennäköisesti mies ja valkoinen. Okei, nyt se on ihan eri asia, kun sä vaan tulut sieltä, että minä olen profiloinut elämässäni 40 vuotta, se on valkoihoinen mies. How you back it up? Ja tämä on oikeasti se juttu. Tosi moni mielellään on semmoinen, että ne miettii, terve järki sanoo, että. Terve järki ei sano yhtään mitään. How you back it up? Että niin kun mielipiteily on se, mikä tulee siitä, että johan se on arkijärjelle selvää. Sä tiedät siinä vaiheessa, me ei puhuta faktojen maailmasta, vaan mielipiteiden maailmasta. Samoin tyyppi tulee sille, minulla on tämä tutkinto, niin me liikutaan egon maailmassa. Asiantuntemus, joka syntyy, niin se on kunnioitettava, mutta se näkyy käytännössä sillä, että se tyyppi osaa selittää niitä asioita. Ihan samalla lailla meillä näkyy meidän miekkakoulussa se, että Gai oli hyvä miekkailuopettaja, ei sen takia, että se oli miekkailu 20 vuotta, eli hemmetin hyvä heiluttaa miekkaa, vaan se oli just se, että kun siltä kysyi jonkun kysymyksen, niin se pystyi vastaamaan siihen mekaanisesti, ja sitten me mentiin sen kirjan luokse, ja se näytti sulle, että miksi se vastaus on se, miksi ei ole keksinyt sitä vastausta päästä.
kysymys ei ole siitä, että mitä mieltä se on ja miten hyvä miekkailija se on, miten sillä on sellainen oma näkemys, vaan se on se, että kato mitä Fiora on sanonut, tuossa on kuva siitä. Ja jos sä joudut samaan tilanteeseen, joku kysyy sulta tuon saman kysymyksen, niin sä pystyt sanomaan se, että vastaus on tämä ja miksi niin on. How you back it up. Ja se on tavallaan semmoinen, että meillä eletään semmoisessa maailmassa, missä niinku toisaalta vaaditaan, että pitää olla lyhyt ja tiivis, eksakti määritelmä. Sen takia, että ihmiset on älyllisesti laiskoja. Et meillä on se perushaaste just se, että vaaditaan sitä eksaktia lyhyttä määritelmää, koska se on se, mitä sloganisoitunut ihminen kaipaa. Mutta sitten toisaalta riittää, että niillä on joku tämmöinen idea jostain, joka käy järkeen. Sen idean ei tarvitse olla millään lailla eksakti ja sen ei tarvitse olla millään tavalla back it up. Ja meillä on selvästi tämä on tämmöinen domain-spesifi tilanne, jossa tietyn puolen on oltava eksakti, kun taas itse en mä nyt mitään lähdeviitteitä jaksa väittää, että ei tämän mukaan voi pitää paikkaansa. Tämä on vaan fakta. Että keskivertoisesti ihmiset vaan on tota mieltä, piste. How you know that? Ja kysymys ei ole se, että mä pyydän lähteet ja sitten mä saan ne. Kysymys on siitä, miksi minun ylipäätään tarvitsee kysyä niitä lähteitä. Minkä takia me eletään kulttuurissa, jossa perus tilanteena on se, että kun sä väität jotain, you back it up. Always. Niin, että sitä ei tarvii kysyä. Miksi meidän kulttuuri on mennyt siihen, että me tyydytään sloganeihin. Me vaaditaan sloganeita. Järkevyys on se, että voidaan heittää one-linereita ja näitä. Ja tämä on semmoinen tietysti, että tämä on siis kulttuuripiireissä tuttu mulle itselleni silleen, että kun meillä kävi lapsuuden kodissa tämmöistä pikkusormiväkeä jonkin verran, koska me oltiin silleen monikulttuurisesti, meillä oli kaikkea musiikkia ja muuta meidän perheessä aika voimakkaasti, niin tämän tämmöisen kulttuurielämän kautta meillä oli semmoisia tuttuja, jotka todellakaan eivät olleet samaa sosiopoliittista lokeroa. Että ne niin kuin tienasi paljon enemmän, tai niillä on niin kuin huomattavasti enemmän prestiisiä sisältäviä töitä ja kaikki tällaisia. Niin ne ihmiset tykkää kuotata. Kun niillä antaa jonkun one-liner ja sanoo, että se on Shakespeareiltä, niin nehän paskoo housuunsa. This is a problem. Ja tämä niinku, ei ole niinku suoraan niinku täsmännetty moite, että tämä ihminen tekee huonosti, mikä kommentoi mun blogiin, koska se on sen verran stimuloiva, että mä reagoin siihen. Mä en ole antanut bännejä. Se on aika hyvä vihje siitä, että mä oon jossain määrin tyytyväinen siihen, mitä sä teet, koska mä en ole antanut sulle bännejä. Et moite ei ole se, että nyt niinku väärin kommentoitu tai väärä mielipide, vaan siis kysymys on siitä, että mä tiedän, että sä pystyt parempaan. Miksi sä et kunnioita mua ja ittees niin paljon, että sä toteutat sen, mihin sä kykenet? Tää on tavallaan se. Ja samalla mä niinku haluan nostaa, että meillä on tämmönen yleinen keskustelukulttuuri, missä meillä on Jordan Peterson, joka vaatii mielellään kriitikoiltaan eksaktiutta ja määritelmiä, mutta sitten itse hän ei mielellään vastaa siihen, että onko hän uskovainen tai teisti ja anna selitystä, että miksi ja miten. Ja sitten kun häneltä vaaditaan sitä Jumalan määritelmää, niin ensin hän ei anna sitä. Ja sitten kun se antaa sen, niin no, sitten kyllä selviää, että minkä takia se ei ole sitä antanut, koska se on niin vonki. Että meillä ateistivlogistit voi tehdä reposteja sen määrittelyn pohjalta aika helposti, koska se määrittely selvästi on hyvin erikoinen. Että me ruvetaan niinku huomaamaan se, että kun Jordan Peterson sanoo, että it's more complicated than that, niin se on lähinnä it's too embarrassing to say out loud. Ja tätä myydään syvyytenä, koska Jordan Peterson on käytännössä tekemässä filosofialle sen, mitä Moffat teki Sherlock Holmesille. Ja kukaan rehellinen, älykäs ihminen ei voi pitää tätä hyväksyttävänä, korkeatasoisena tai millään tasolla kunnioitettavana.